Huomenta Suomi on tänä aamuna jalkautunut siis tänne Helsingin keskustaan akateemiseen kirjakauppaan. Ja tänään on ollut käynnissä kiinnostava kampanja nimeltä Kirjavaihtarit. Siinä ajatuksena on, että omasta kirjahyllystä saa tuoda kirjan saatesanoilla, joka on määrä osoittaa nuorelle. Ja yksi tähän kampanjan osallistuneista on Helsingin kaupungin nuorisotoiminnan johtaja Tommi Laitio. Huomenta. Hyvää huomenta. Minkä kirjan sä poimit sun omasta kirjahyllystä ja jonka haluaisit jonkun nuoren lukevan? Mä huomasin, että oli hirveän vaikeaa valita kirjaa. Mä huomasin, että kirjat on aika henkilökohtaisia. Mä päädyin tämmöiseen 15 vuotta vanhaan Laura Honkasalon kirjaan Sinun lapsesi eivät ole sinun. Mm-hmm. Kertoo taistolaisperheessä kasvamisesta ja siitä, kun ikään kuin on kasvatettu tiettyyn arvomaailmaan ja sitten vanhemmat luopuu siitä arvomaailmasta. Joka on semmoinen asia, jota jokainen nuori joutuu pohtimaan, että missä ikään kuin perheen arvot ja omat arvot kohtaa tai eroaa. Minkä ikäisenä sä itse tämän kirjan oot lukenut suurin piirtein? Mä luulen, että mä oon lukenut sen silloin noin 15 vuotta sitten, että mitä siitä nyt tulee reilu 20-vuotiaana. Ja toivotaan, että tämä kirja löytää omistajansa nuoren, joka tähän tarttuisi. Siellä on jonkinlaiset sun saatesanat, eikö ookin? Joo, mä oon kirjoittanut juuri tästä, että nuoruuteen tai aikuistumiseen kuuluu se, että ehkä joutuu tekemään vähän eroa myös vanhempien ajattelutapaan ja suhtautumaan kriittisesti siihen, että mitä on oppinut. Tämä on oikein hyvä viesti. Kiitos kirjan lahjoittamisesta, vaikka se vaikeaa olikin niin kuin kerroit. Annetaan tässä kohtaa puheenvuoro Jesselle, jonka haastattelussa on kirjailija Tommi Kinnunen. Näin on. Lavalla on menestyskirjailija Tommi Kinnunen. Hyvää huomenta. Huomenta. Mitä ajattelet tästä Kirjavaihtarit-kampanjasta? Tämä on loistava ajatus. Nimenomaan se, että joku valitsee kirja, josta on itse tykännyt. Et teinille ei käydä hakemassa kirjaa niin kuin suoraan hyllystä, että mä en tiedä tästä yhtään mitään, mutta lue sä tämä. Mm. Vaan nimenomaan, että jokainen tuo sellaisen kirjan, joka on jollain tapaa kolahtanut tai iskenyt. Hyvin analoginen meininki, että kädellä on rapustettu viesti seuraavalle. Kyllä. Seuraavalle lukijalle. Kyllä, vähän semmoinen viestikapulan antaminen. Kyllä, vaikka niistä kirjoista sieltä kirjahyllystä on vaikea luopua, mutta tämä on hyvä. Hyvään tarkoitukseen. Joo, mä huomasin, kun mä kävin läpi omaa kirjahyllyä, sille, ton mä haluaisin pitää, ja sitten ne kirjat, joita ei halua pitää, niin en mä halua antaa näitä kellekään, ei kenenkään ole pakko lukea näitä. Miltä sun oma kirjahylly näyttää? Alati laajenevalta. Nyt sitä varten on jo yksi huone kokonaan, että ei meinaa oikein mahtua sinnekään. Missä vaiheessa sitä kutsutaan sitten kirjastoksi? Jaa, ilmeisesti siinä vaiheessa, jos mä lähden lainaamaan siitä ulkopuoliselle jotain. Se oli hyvä kirjaston määritelmä. Millaiset kirjat kolahti suhun nuorena? No tietenkin eri ikäisenä kolahtaa erilaiset. Silloin kun mä olin 10-vuotias, niin mä rakastin sellaista kirjaa kuin Möttönen ja Vehtaaja. Mulla oli paljon korvatulehduksia ja mä sain tuubeja. Jatkuvalla syötöllä uusia tuubeja, ja mun äitini osti mulle, kun mä olin sairaalassa, niin tällaisen kirjan, joka kertoo pienestä pojasta ja hänen parhaasta kaverista, joka oli kirjoituskone. Ja se on vieläkin sellainen kirja, se on mun kirjahyllyssä nyt, siitä en luovu, ja se odottelee, että oma muksu kasvaa sen ikäiseksi, että pääsee lukemaan sitä hälle. Mutta toki sitten kun nuorempana esimerkiksi Bulgakovin Saatana saapuu Moskovaan, mä en muista, että mä en varmaan nukkunut sinä yönä ollenkaan, kun mä aloitin sen kirjan, koska mulla oli pakko päästä sitä vaan eteenpäin. Sen lisäksi, että kirjoitat kirjoja, joita suomalaiset rakastavat, niin olet myös opettaja. Sä opetat äidinkieltä ja kirjallisuutta yläkouluikäisillä. Tästä ryhmästä puhutaan. Tämä on se haastavin ryhmä saada lukemaan. Mutta mitä sinä innostat sun oppilaita kirjallisuuden ja lukemisen pariin? Vai tarviiko se? No tarvii, tietenkin. Mä olen äidinkielen ja kirjallisuuden opettaja, mutta mun vahva teesi on se, että ei ole olemassa ihmistä, joka ei tykkää kirjasta, vaan on olemassa ihmisiä, jotka ei ole löytänyt vielä sopivaa kirjaa. Yläkoulun puolella me yritetään käydä oikeastaan aika laajasti koko genreä läpi, että mulle on niin kuin henkilökohtaisesti opettajana aivan sama, että onko oppilas peruskoulusta päästessä kovinkaan tietoinen vaikka Runebergistä tai Alexis Kivestä, vaan se, että jos on löytänyt jotakin, jos se niin osaa mennä kirjastoon ja etsiä edes jotakin, oli se sitten sota tai kauhu tai rakkaus tai skifi tai fantasia, ihan mikä tahansa, mutta osaa löytää itseään kiinnostavaa kirjallisuutta. Onko se liian myöhäistä aloittaa sitten yläasteella opettaa, pitääkö se sieltä? No tokihan se on hienoa ja se aloitetaan jo alakoulussa, mutta että kyllä sitä huomaa, että niitä on niitä myöhäisherännäisiä, jota saa houkuteltua jonkun sopivan kirjan ääreen. No onko nämä sun omat teokset, kuuluuko ne sun opetussuunnitelmaan? Ei varmasti. Miksi? No ensinnäkin nyt niin kuin
noiden maailma on niin eri teini-ikäisiin verrattuna, että en mä usko, siis totta kai teini saa lukea. Kyllä muutama mun oppilas on lukenut ja ollaan keskusteltukin heidän kanssaan siitä, mutta ei se varmaan aukene. Et siinä on sellaisia elämäsolmukohtia, joihin he ei onneksi ole vielä elämässä se törmänneet. Esikoiskirjasi Neljäntien risteys oli jättimenestys, siitä pyörii tällä hetkellä parikin teatterin versiota. Nähdäänkö tämä myös Valkokankaalla tämä tarina? En ainakaan itse ajatellut kuvata sitä. Kyllä siitä otettiin muutamaan tuotantoyhtiöön yhteyttä, mutta kaikissa oli vastaus sama, että kai te ymmärrätte, että tätä varten pitää rakentaa kylä, polttaa se ja rakentaa se uudestaan, että ei riitä rahaa. Millainen polte sulle jäi tämän esikoiskirjasi jälkeen ryhtyä sitten kirjoittamaan seuraavaa tätä Lopottia, jossa osittain samoja henkilöitä tavataan? No se oikeastaan lähti aika pian heti sen jälkeen, kun tuo Neljäntien risteys oli ilmestynyt. Et mua ensinnäkin vähän harmitti, että siellä oli kiinnostavia hahmoja, jotka mä olin perhana pannut kuolemaan lopussa, että mä en voi tehdä enää niin kuin jatko-osaa sille kirjalle. Dallasissa ne herätettiin aina. Joo, Dallasissa räjäytettiin öljylähteitä ja muita, mutta se on hiukan hankalaa tuolla niin kuin Pohjois-Suomessa. Mutta kyllä se Helena alkoi niin kuin aika pian kiinnostaa. Et jo Neljäntien risteystä kirjoittaessa niin kuin miettii, että vaikka ajatus siitä, että lapsi pannaan sokean kouluun, on tietenkin hyvä. Mutta se, että jos 7-8-vuotias lapsi niin kuin repästään kotoa ja pannaan niin kuin 800 kilometrin päähän sisäoppilaitokseen, niin onhan se ihan mieletön hylkäämisen kokemus. Eli se aika varhaisessa vaiheessa tiesit, että tämä joo, tarina jatkuu. Joo, kyllä. Monet puhuvat näistä paineista, kun esikoiskirja on niin suosittu kuin ja sai ylistävää palautetta. Mutta minkälaisia rimoja asetat itsellesi, kun kirjoitat ja tavoitteet? Nytpä heitit pahan ja vaadit tietenkin vastauksen heti paikalla siihen. En mä osaa. Siis siinä vaiheessa, kun Neljäntien risteys ilmestyi ja siitä tuli arvosteluja, niin silloin oli sellainen paniikki, että mä nyt enää uskalla tehdä yhtään mitään, että eihän tähän samaan pääse. Mutta se oikeastaan aika pian laantui, kun sitä miettii, että ei mun tehtävänä ole niin kuin saavuttaa päämääriä tai saada tietyn tyyppistä arvostelua tai jotakin kirjamenestystä, vaan mä pidän itteni, kai mä olen sen verran Itä-Suomesta kotoisin, että mä pidän itteni ihan tarinankertojana. Et mä kerron tarinoita ja jos se kelpaa, niin se on hyvä. Et mä luotan siihen, että kustantamo jossain vaiheessa ilmoittaa, että nyt tulee Kinnunen niin tuubaa, että lopeta jo tässä kohtaa. Jatketaan tuon miehän kohta keskustelua ja pureudutaan tähän Lopotti-kirjan teemoihin tarkemmin. Jesse jatkaa aivan hetken päästä kirjailija Tommi Kinnusen haastattelua, mutta ennen sitä kuullaan VSO:n Anna-Riikka Karlssonin ajatus siitä, että miksi poimit nimenomaan tämän kirjan kirjavaihtarit-kampanjan. Huomenta. Huomenta. Mä valitsin Kari Ekvistin ensimmäisen sekunnin siksi, että mä aloin ensin valita romaaneja, mutta romaanit ja rakkaimmat kaunokirjat on mulle vähän kuin ystäviä, niin se alkoi tuntua yhtäkkiä illalla niin vaikealta, että ikään kuin mä olisin pitänyt valita ystävistä tähän se kaikkein rakkain, ja se on jotenkin, se on mahdotonta. Eli sä törmäsit saman ongelman kuin Tommi Laitio, että oli itse asiassa aika vaikeaa valita kirjaa, jonka sitten tuo akateemisen kirjakauppani osoittaa nuorelle. Oli ihan ehdottomasti, koska mä halusin tosiaan kirjoittaa siihen jotain henkilökohtaista alkuunkin, ja ne alkoi tuntua oikeasti kuin niin ystäviltä. Mutta siis mun täytyy tunnustaa, että mulla on tuolla laukussa piilossa yksi romaani, niin että kyllä mä aion sen yhdelle nuorelle jättää, mutta mä halusin tähän lähetykseen ottaa nyt yhden tietokirjan, joka on avannut mulle ihan mielettömiä maailmoja. Ja siis tämä alkaa aika provosoivasti näin, että ensimmäisen sekunnin jälkeen ei ole tapahtunut mitään mielenkiintoista. Ehkä olemme siitä eri mieltä ja uskon, että Kari Enqvistkin on, mutta siis kun oikeasti perehtyy siihen, että miten kaikki sai alkunsa, niin sitä kyllä tajuaa entistä kouriintuntuvammin, että tämä on ihan käsittämätön ihme, että me ollaan täällä olemassa ja tämä koko meidän planeetta on ihan ihmeellinen ja ainutlaatuinen, niin se joo, se avaa vaan niin huikeita näkemyksiä, näköaloja, että uskon, että se tekee kaikille meille hyvää, siis katsella tähtiä ja kurottaa vähän kauemmaksi. Jos mä sua nyt yhtään oikein tulkitsen, niin tämä kirja on ollut sulle tosi merkityksellinen. Siis tämä on ollut kyllä. Mä vielä siis tutustuin niin, että pääsin haastattelemaan Karia ja siis pääsin kuulemaan, miten Kari tästä itse kertoi. Ja
Ja meillä on muutenkin Suomessa ihan huikeita siis tässä, niin kuin tieteen popularisoijia, siis ihmisiä, jotka tuo siis tiedettä ja tieteen saavutuksia meidän kaikkien saataville. Kari Enqvist, Markus Hotakainen, Esko Valtaoja, siis nyt niin kuin tämän alueen ihmisiä ja lukuisia muita biologeja, niin kyllä, siis oli ihan huikea elämys. Mä toivoisin, että joku nuori saa tästä yhtä paljon kuin minä sain ja ehkä jollain lailla siis kokee jokaisen sekunnin vielä arvokkaammaksi kuin täällä saa olla. Tämä on kuitenkin aika pieni aika, kun me täällä ollaan niin kuin tässäkin mittakaavassa. Se on ennen muuta siitä. Kiitos tästä kirjalahjoituksesta. Annetaan puheenvuoro Jesselle ja Tommi Kinnuselle. Kiitos. Kiitoksia Niina. Hienoa, että kirjat menevät jakoon. Viestikapulaa viedään eteenpäin. Tommi Kinnusen Lopotti on Akateemisen kirjakaupan myydyin kotimainen kirja. Huomenta, Tommi. Huomenta, on vai? Miltä se tuntuu? Toinen lapsi lähtenyt maailmalle myös aika kivasti. No hienoltahan se tuntuu. Mitä sitä ei nyt turhaa muuten sanoa? Mä en ole missään vaiheessa kustantamalta oikeastaan kysely minkäänlaisia myyntitietoja, kun mä niillä oikeastaan mitään tee. Tämä kirja vei ainakin mut mennessä ja selkeästi aika monen muunkin lukijan. Tämä tulee hyvin vahvasti lähelle ihoa ja koskettaa monella tasolla. Minkälainen on sun matka näiden henkilöiden kanssa, kun sä kirjoitat? Miten voimakkaasti sä elät näitä ihmisiä ja tarinoita? No, kyllä täytyy tunnustaa, että silloin kun kirjoittaa, niin kyllä siihen ihan kympillä mukaan menee. Et mulla oli työhuone, joka oli Turun Port Arthurissa, puukaupungin osa. Se oli ensimmäisessä kerroksessa ja ikkunat oli sisäpihalle päin niin, että kaikki ohikulkijat näki, jotka meni taloyhtiön portista. Ja mä mietin jossain vaiheessa, että miltähän mä näytän tuonne ulkopuolelle. Mä kirjoitan ja mä paruin ja mä kirjoitan ja mä kikataan ja mä kirjoitan ja mä hohotan. Jotain, niin kuin, kaikki mahdolliset tunteet tulee. Mun tietokone oli niin kuin suoraan ikkunan vieressä. Että mä olin niin kuin, ehkä noin metrin päässä ohikulkijoista ja niin kuin, itkeskelen siellä yksinä. Että kyllä ne varmaan piti niin kuin, alakerran hulluna miehenä mua. Tässä kirjassa on hyvin rajuja kohtauksia, muun muassa perheväkivaltaan liittyen, niin millaisia tunteita sä joudut kaivaa itsestä esille, koska kun mä luin muun muassa tätä yhtä kohtausta, mä olin vähän silleen, että lopeta jo, ei, niin kuin, ei enää. Sitä huomasi, että kun on niitä vaikeimpia, niin kuin rankimpia tai rankimpia kohtauksia, niin silloin oli pakko niin kuin etääntyä siitä kirjasta. Ja sitten mä huomasin niin kuin tarkistavani jotain niin kuin täysin pientä detaljia, että se jotenkin helpotti sitä kirjoittamista. Että esimerkiksi perheväkivaltakohtauksessa yhtäkkiä keskeytin ja soitin tutulle näkövammaiselle ja kysyin, että onko mahdollista, että ihmisellä menee kotona suunnat sekaisin. Että jos on täysin tuttu rakennus ja tutut huoneet, niin onko mahdollista, että siellä eksyy. Eli tavallaan piti sellaisen pienen breikin siihen kirjoittamiseen ja lähti jonnekin muualle. Mitä sä koet niissä tilanteissa, kun sä huomaat, että se mitä sä kirjoitat, sä elät sitä niin voimakkaasti? Aika usein se itse asiassa niin kuin hämmästyttää, vaikka sitä tekstiä suunnittelee hyvinkin tarkkaan, mutta siinä vaiheessa kun sitä lähtee kirjoittamaan, niin se yleensä lähtee jonnekin ihan täysin omaan suuntaan. Et jossain kohtaa aina nousee semmoinen pieni kummastus, silleen, niin kuin tämmöistäkö tässä tapahtuu, tai joku asia, joka niin kuin suunnitelmissa on tarkoitus ollut olla todella pieni, yhtäkkiä lähteekin niin kuin kasvamaan monen kappaleen mittaiseksi, niin enemmän sitä hämmästelee sitä tekstiä. Kuinka paljon jää tekstiä sinne työhuoneen lattialle? Tässä on pitkiä draaman kaaria ja vuosikymmeniä paljon henkilöitä. Aika vähän. Mun kustannustoimittaja varmaan inhoaa mua sen takia, että mä pidän kynsihampaan kiinni kaikesta, mitä mä olen kirjoittanut. Neljäntien risteyksestä jäi pois suunnilleen 2 kappaletta. Lopotista jäi pois 2 lukua, mutta toinen leivottiin muihin lukuihin sisälle. Yksi kokonainen luku sieltä on lähtenyt pois, mutta että kyllä mä yritän ujuttaa johonkin sen joskus vielä. Moni paikoin kirjassa on hyvin tarkkoja kuvauksia. On se sitten päähenkilön näkövammaisen sokean naisen elämästä, hänen perspektiivistä, miten hän kokee sitä maailmaa. Tai sitten jopa tällaisesta pienon virittämisestä. Hyvin detaljitieto. Niin minkälaiselle tutkimusmatkalle kirjailija joutuu tai pääsee? No mä pääsin.
Kyllä. Seurasin sekä pianovirittäjää että sitten toista henkilöä Tuomasta varten. Olin yhden päivän Turussa sijoituspankissa seuraamassa toimintaa. Ja se, joka oli kiinnostavaa, että koska mä olen opettaja, siis mä olen niin kuin se lähikaupan setä, joka komentelee tuntemattomia lapsia laittamaan roskapaperit roskiin. Että mä niin kuin tavallaan elän sen niin kuin opettajan maailmani kautta. Ja sitten yhtäkkiä törmää niin kuin ihmisiä, jotka hahmottaa maailman aivan täysin eri tavalla. Että pianovirittäjä, joka kertoo, kuinka maailma on niin kuin sointujen välisiä yhteyksiä ja niin kuin äänten muodostamia niin kuin muotoja. Niin siinä pääsi aikamoiselle tutkimusmatkalle. Viritätkö jo pianoja? Enkä soita mitään muuta kuin suutani. Tässä kirjan päähenkilöt ovat hyvin rohkeita ja vahvoja, vaikka heitä kohdellaan aika alkakaltoin. Tässä on siis tämä näkövammainen Helena ja sitten Tuomas, joka sitten hakee sitä omaa seksuaalista identiteettiä ja lopulta sitten tulee ulos ikään kuin kaapista ja tuo esille tämän homoseksuaalisuuden suvulle ja lähiomaisille. Ovat silti tosi rohkeita ja aika itsevarvoja. Kasvanut pienellä paikkakunnalla, jossa tämä erilaisuus vielä ikään kuin korostuu. Halusitko kirjoittaa heidät tietotahtoon? Niin, eikö jokainen meistä ole kuitenkin rohkea? Että ainoastaan sellainen määritelmä, että joku ei olisi rohkea, niin sehän tulee aina ulkopuolelta. Mutta kyllähän jokainen elää omaa elämänsä ihan hirvittävän rohkeana ja tekee juuri ne oikeat valinnat ja juuri ne oikeat päätökset. Että mä uskon, että jokaisesta meistä löytyy oikeassa tilanteessa se sellainen rohkeus, jonka ulkopuolinenkin huomaa. Tommi Kinnunen, kiitos haastattelusta. Hyvää kirja-aamu jatkoa täällä. Seuraavaksi katsomme uutisia ja sitten puhutaan onnellisuudesta. Tommi Melender ja Markku Ojanen Niinan jututettavana. Kiitos. Kiitos.